mistä tässä niin kuin mikromuovikontaminaatiossa ympäristössä on lopulta kyse? Minkälaista määristä on kyse? Ja ollaan alettu nähdä semmoisia niin tiettyjä trendejä, muun muassa mitä löytyy sedimenteistä, mitä löytyy järvivedestä, mitä on hulevesissä. Eli tämmöinen kokonaisvaltainen kuva alkaa pikkuhiljaa muodostua siitä, että minkälaisia ne määrät nyt ympäristössä on ja minkälainen on tämmöinen, voisi sanoa melkein muovin kierto, eli joka on totta kai hirveän tärkeä ekosysteemien ja ihmisen kannalta, että missä sitä muovia esiintyy ja miten se muovi siellä ympäristössä liikkuu. Meidän kulttuurissahan on se luonto ja luonnossa oleminen ja selveytyminen kautta historia ollut niin tärkeä asia ja sitä on kunnioitettu ja sieltä on aina otettu sen verran ruokaa, mitä on tarvittu, oli kala tai lintu tai mikä hyvänsä. Silloin kun minä olin poikainen, vaskopapat ja nehän itsekin lypsi niitä kalanmätiä ja jos tuntui, että ne ei oikein pääse kutemaan, niin itse istuttivat sitten niihin ojiin. Niin kuin vaskopappakin teki silloin, että tittejä silisioissa alkoi niin vähenemään, niin titit pyydettiin verkolla justiin pikkusta ennen kutua, että mäti jo juoksi. Sitten se sankkoon niitä lypsi ja hämmensi ne mätit. Laittoi siihen, että sanoi mulle, että huomenna jo silmät näkyy näissä ja minä olisin halunnut lähteä matkaan katsomassa, että nyt hän ei jouda sinua ottaa matkaa. Että hän käy nämä viemässä tiettyyn paikkaan, niin hän sitten neuvoo, kun on. Ei ole enää näin kiireä aika, että hän sanoi, että mihin hän on ne tuonut. Sittenhän me jälkeenpäin käytiin katsomassa siinä Silisjoen varteen sinne Lanakotalonpoloon siihen yläpuolelle ja siihen soraikkopaikkoihin oli ne mätit hauannut. Sieltähän se elpyi sitten hyvästi se tittikanta. This project has explored the presence of microplastics in the Finnish Arctic Sami home area. A dialogue between indigenous knowledge and scientific fieldwork produced data about microplastics in remote wilderness aquatic ecosystems. Minkälaisia ne todelliset määrät on, mitä luonnossa esiintyy, mitä esim. Kaloissa esiintyy tai mitä elintarvikkeissa esiintyy. Eli minkälaisille määrille me altistutaan. Eli nämä terveyshaittojen, niitä koskevat kokeet, niin voidaan toteuttaa parhaiten, kun tiedetään se todellinen altistumismäärä. Even though the study of Arctic microplastics has been advancing in recent years, especially in the marine environments and polar ice ecosystems, most of the region is underreported, especially in the context of freshwater environments and terrestrial catchment areas. Also, the meaning and significance of potential presence to Arctic indigenous peoples has been largely unknown, whilst many other issues and indicative processes have included the participation of northern communities and their lifeways. Meillä on ollut suurina osana tämä analytiikan kehittäminen, eli se, että kuinka me saadaan luotettavat tulokset, toistettavat tulokset näistä mikromuovinäytteistä. Spektroskopiahan tarkoittaa sitä, että me laitetaan valoa näytteeseen ja mitataan, että mitä se absorboi. Eli tavallaan siis ihan jos mikroskoopilla katsotaan, niin siinä on pelkkää valoa. Mutta tämä mitä mä teen on infrapunaspektroskopiaa, eli me laitetaan infrapunasäteilyä mikroskoopin kautta siihen näytteeseen. Ja muovit sitten antaa semmoisen tietynlaisen spektrin, eli ne absorboi tiettyjä aallonpituuksia infrapunavaloa. Ja siitä mä tiedän, että okei, tää on muovia. Ja sitten jos on vaikka jotain eläimenpaloja, tämmöistä biologista ainetta, niistä tulee erilainen spektri, koska ne absorboi eri tavalla. Ja tällä perusteella mä tiedän, mikä siellä näytteessä on muovia. Meidän tutkimuksissa otettiin sitten vesinäytteitä, sedimenttiä tai kaloja tai muita vesieläimiä. Niin aina on ollut semmoinen trendi, että mitä enemmän asutusta tai teollisuutta tai tämmöistä, missä käytetään muovia on, niin sitä enemmän siellä on mikromuovia. The term reconciliation science means that rights of indigenous peoples are recognized and respected when studies are conducted in their home areas.
In our work, we analyzed microplastics in river and lake waters in collaboration with Skolt Sami indigenous communities in Näätämö River Basin and with Sami and local communities in the Lake Inari and Neidenfjord geographies. These efforts have been a part of the Sami-initiated Näätämö River collaborative management efforts since 2011. Therefore, we have implemented free, prior and informed consent in this research all along. Kalasaalit vaihtelee viikoittain jo ihmisillä, että välillä eivät saa mitään ja välillä taas saavat hyvin. Ja sitten tuossakin yksi mies kertoi just äsken tuossa jokirannassa oli, niin kertoi vähän, että hänen aikana täällä on muuttunut vesi, tummunut kauheasti ainakin viimeisen 10 vuoden aikana, että kyllä varmaan pitääkin paikkaansa kyllä. Mutta sitten sedimentissä meillä on semmoinen tiheyserottelu, eli kun hiekka on tiheämpää kuin muovi, me laitetaan ne semmoiseen tiheeseen liuokseen ja sekoitellaan, sitten annetaan sen olla. Ja ne hiekat painuu pohjalle, muovit jää pintaan ja sitten otetaan se pohjaosa erikseen ja pintaosa talteen, jolloin meillä on pelkät muovit jäljellä ja sitten me voidaan suodattaa ne ja tutkia, että onko ne muovia tai mitä muovia ne on, jos ne on muovia. Microplastics are commonly defined as plastic particles with size smaller than 5 millimeters or between 1 nanometer and 1 millimeter. Microplastics consist mainly of synthetic polymers insoluble to water, and they decompose very slowly in the environment. In addition, microplastics contain plastic additives, which may also be harmful in the environment. Ja siihen ei ole olemassa mitään rajoja, eli ei ole mitään tämmöistä ympäristölainsäädäntöä tai mitään EU-säädöstä tai mitään, että paljonko mikromuovia saisi olla. Ja sitä ei myöskään seurata tällä hetkellä juurikaan. Ja sen takia ei ole mitään rajoja, kun ei oikeastaan tiedetä, että mikä määrä on haitallista. Ja tämä mikromuoviongelmahan johtuu aika pitkälti siitä, että muovi ei hajoa luonnossa. Eli siinä ei ne kemialliset sidokset katkee, vaan siitä se jauhautuu mekaanisesti ja UV-säteilyn vaikutuksesta hajoaa, että tulee vaan pienempiä palasia. Ja niitä pieniä palasia on sitten todella paljon, kun muoviakin on todella paljon. Vedessä siitä periaatteessa voi liueta jotain, että jos on vaikka jotain vesiliukoisia lisäaineita, niin nehän voi liueta vedessä. Mutta niitä on siitä muovin massasta tyypillisesti aika vähän. Ja kyllä kerääntyy pohjasedimenttiin. Ja vaikka se ei ole kauhean tiheitä ja ne partikkelit on tosi kevyitä, niiden pinnalle voi kertyä biofilmiä, eli tämmöistä bakteerien muodostamaa kasvustoa, jolloin niistä tulee vähän painavampia ja sitten ne vajoo sinne pohjaan helpommin. Ja ylipäätänsä tämmöiset ympäristön olosuhteet vaikuttaa aika paljon, mihin ne sitten menee. Ja virran mukana tietysti kulkee, ja sitten jos on tämmöinen joku just tällainen pyörä, niin saattaa kertyä. Ja monesti ne ehkä sillä lailla tuommoiset pienet partikkelit tykkää tarttua vielä kiinni toisiinsa, niin saattaa olla, että niitä on aina silleen yhdessä paikkaa vähän enemmän ja jossain muualla vähän vähemmän, että ne ei jakaudu tasaisesti sinne vesistöön. Sieltähän se todennäköisesti se ihmisen päätyy muun muassa ravinnon kautta, on näitä muitakin reittejä, kuten hengitystiet. Ja olettamus on tällä hetkellä, että suuri osa sitä todennäköisesti myös poistuu ihmisen ruoansulatuksen kautta, mutta on yksittäisiä tutkimuksia, jotka antaa viitteitä siitä, että mikromuovi voi kertyä ihmisen kudoksiin, esimerkiksi maksaan tai sydämeen. Mutta sitä ei todellakaan tiedetä, että mitkä nämä mekanismit on, miten se päätyy ihmisen kudoksiin ja onko se merkittävää, eli missä määrin niitä päätyy. Samples were collected from 16 freshwater sites and 2 marine sites over 2 sampling periods. Samples from all 18 sites studied contained altogether 7 polymer types. Kuinka mikromuovit vaikuttavat selkärangattomiin, jotka aika monesti ihmisiltä unohtuu, eli lähinnä pohjaeliöihin. Eli siellä, jotka on ravintoketjussa aika pohjalla kirjaimellisesti, niin mitenkä nämä muovit vaikuttaa niihin, koska jos siellä on jotain dramaattisia vaikutuksia, niin rupeaa näkymään tosi nopeasti myös siellä ylempänä ravintoketjua. Microplastics are present even in the wilderness areas, and their abundance should be monitored to prevent the increase of plastic pollution. There are signs that plastic pollution has already surpassed the planetary boundary. Rivers,
Lakes, sea, and the atmosphere are interconnected in the environment, and especially the lightest and smallest microplastics may be long-range transported. Arctic natural ecosystems are often considered to be the best natural condition out of the world's functioning biogeographical regions. Yet, earlier research has already found that overall presence of microplastics in the Arctic and both climate change and environmental pollution are causing changes. The research findings strengthen this interconnectedness. Not all plastic pollution discovered now for the first time in the European North originates in the region. It may be carried by transboundary pollution and in theory be sourced also into the oceans, accumulating anadromous fish returning for spawning in Nathema system. Our discovery of microplastics in the European North confirms the expected and theorized presence of microplastics in the freshwater and fjord ecosystems, and second, it relied on indigenous knowledge, science dialogue in a sustained and balanced manner. We know now that the microplastics are present, and whilst their amounts remain relatively low, we have discovered them even in the most remote wilderness areas of the Sami space, and we know that these aquatic and terrestrial basins are interconnected with the global problems of plastic pollution and impacts. On the other hand, only through the well-conducted monitoring and observational actions we can start to assess and formulate responses to these pressing issues of our time. Whilst the Sami, with marginalized power and resources, were the primary actors in conducting this science indigenous knowledge study, to its end, they are not positioned yet well to address the sourcing of the pollution. A well-funded monitoring of microplastics using both science and indigenous knowledge should be installed with priority for those ecological hotspots such as Teno, Nathema, Ponoi and other remaining relatively pristine basins in the Barents area. Where applicable, control, collection and prevention of plastic pollution and waste should be prioritized in the Sami home area. The addressing of the waste should include all aspects of the northern society and human-induced drivers, the urban centers, residential and tourist housing, economic activities such as forestry, reindeer herding, fisheries, infrastructure and road development, tourism. This may take the form of developing plastic recycling sites, waste collection location, filtering of plastic waste on wastewater systems, and other technical aspects of prevention. Both the ecosystems and unique indigenous societies, such as the Sami and other local communities, have an inherent value and right to exist and choose our own pathways. These locations are also greatly stressed by rapidly proceeding climate change impacts expected to be worsened. In addition to monitoring, we need action now, and in effective and cross-cutting ways to preserve, protect and maintain the Arctic as plastic-free as possible. To prevent harmful changes and enhance the ability of local communities to adapt to change, knowledge about the state of the environment is needed.